Tässä videossa me rakennetaan meille koti. Ja sitten me saatiin siis tuo rakennettu akvaario mun omalle käyttäjälle ja hankettu vähän timanttia, niin kuin näitte. Ja oikeastaan niin kuin tällä videolla, että tässä on meidän akvaario. Ja siellä on myös visuja, niin kuin näette. Ootas kuinka monta? 6 oli siellä. Et seuraavaksi me tehdään tästä meidän koti, me vaan kiillotetaan ne. Oi täältä, kun silloin se Calgary Creeper tuli, kun mun kaikki tyypit kuoli. No, ei se yhtään mitään. Joo, näin sit, kun mä hakkanut nää. Juu, mä nyt kävin hakemaan nää täältä. Et, juu, täällä pusahteli creepereitäkin ja kaikkee. Siis mä kävin hakemaan tuolta, sit mä hain tuolta nuo kaikki. Ja sit mä tein uuden tilaluvun, koska no aina jo tuo meni vähän kesken. Et tässä on mun kanava ja tuossa kakkoskanava. Eli se kakkoskanava on nyt 13 tilaajaa, joten mun täytyy vielä parantaa se hapia. Et mennään nyt ainakin rakentaa tätä kämppää tänne. Et olisiko vaikka tässä ihan hyvä? Ois ehkä. Mä oon ajatellut tehdä sellaisen ihan jäätävä koko se kämppää. Juu. Katsottais tää eteinen niinku eka. Silleen. Tehdään noin ja noin ja noin. Tässä ois mut jostain sutlenta noin. Ei sehän sillä näyttäis hyvältä. Et tälleen. Voitais vaikka tehdä keittiökin tänne. Me päästään tuolta eteisestä, sit me päästään tänne. Sit siitä kun kävellään vähän tänne päin, niin me vedetään vielä vähän tänne päin. Niin sitten tulee keittiö tähän näin. Tosta liikutaan kotiin. Avataan kämppä ja sitten täältä näkyy keittiö. Keittiö isontuu tästä tälleen. Se tulee isommaksi, koska keittiöhän on isompi. Noin, ja sitten annetaan tehdä vielä näin. Ja näin. Tässä on sitten ootasko tuo työntä noin, niin en mä vielä se tiedä, mutta työntää vielä vaikka tähän yksi tällainen. Tää näyttää ihan hyvältä. Sit vaan jatketaan tätä, kyllä tätä täytyy isontaa vähän tästäkin. Kyllä. Tästä tulee jäätävä kokonaan tästä mun ihanasta teoksesta. Näin, et tästä ois sillä se alku, kun sin päästää. Oota, se eteinen jää, niin näköjään ton varjoihin, mut ei anna nyt sen haittaa menoa ja meininki, et näin. Tässä ois se eteinen homma, kun päästää. Sit tässä on pikku käytävä. Mikä vie vessaa. Sitten se kääntää se käytävä itsensä ja ja vessatilaa, että vessa on tämän keittiön vieressä. Se sitten tulee tähän näin, ja tässä on sitten meidän ihana vessa. Tuohon tulee vessa. Työtääks vielä olohuone? En mä oikein tiiä, olisiko hyvä työntää olohuone. Juu, sit kun tuolla on vessa, tuolla on nuo. Keittiö ja sitten tehdään vaikka tästä näin. Ja sun elää tätä vielä enemmän. Ottakaa se, kun mä käyn nopeasti tekemään lapio. Ja nyt meillä on lapio. Saadaan rakennettu tuota meidän ihanaa kotiamme taas. Nyt kutisti vähän tuolta. Rakennetaan tehdä sitä tälleen ja sit vaan pum. Noin. Tässä kun on nämä. Sitten tässä kun keittiö menee ja sitten ylöspäin.
Sitten mennään ylös päin. Noi. Tehdään pikku rappuset. Ottakas vielä. Saatte tehty näitä rappusia nyt taas. Sitten tuohon tollanen ja tuohon tollanen. Musta tuntuu, että täytyy vielä näköjään hakkeen vähän lisää tätä omaa hommaa, mutta saadaan rakennettua tätä vähän paremmin. Täältä tullaan tänne ja tässä vielä tällainen sivuhomma, ettei tipu tonne. Tähän näin tällainen. Kiertää niinku ympäri ja niinku ympäri ämpäri. Sitten se tullaan tälle, tässä mennään. Sitten mennään tästä näin ylös. Ja onks tuo ihan hyvä korkuna? On se ihan hyvä. Sitten voidaan alkaa tekee tähän tää yläkertaa vähän se. Et juu. Ja täytyy olla aivan samat kohdat kuin täällä. Vai en mä oikeastaan te oikein tiedä. No tuohon aivan alkaa tulla. No ei anna, että se haittaa. Koska me saadaan kuitenkin nukuttua. Ei vaan mitä mä oon oikein tekemässä. Voit nukkua vain öisin. No, nyt täältä on kyllä yö. Ja sitten sleepy sleepy. Tämä yläkerta menee ihan sujuvasti vielä ainakin. Voitaisiin näihin vaikka tehdä tällaiset pikkuhommat. Ja sitten työnnetään tähän lasiseinä mieluummin. Juu, nyt taas ollaan sitten täällä. Et voitaisiin vähän muuten jatkaa tätä talorakentamista. Et juu. Täältä ollaan nyt tässä vähän aikaa rakennettu jo. Näkee loppuun ja pian nämä blokit, niin täytyy mennä hakemaan niitä vähän lisää ja sitten niin. Ja voidaan sitten ehkä mun käyttäen sit sisustaa tää paikka. Mä menen nyt hakemaan lisää nää sitten. Juu, nyt täällä me taas sit ollaan ja mä sain nyt kerättyä nämä, että viedään nää nyt ainakin ensiksi tähän. Koitetaan edes saada tästä edes vähän hienoa näköinen tästä meidän kodista, mikä tästä nyt tulleekaan. Mut kyllä tästä sit varmaan ihan hieno tulee tänne sen jälkeen, kun tää on valmis. Et mut täytyy sit katsoa, että täytyykö mun silleen tehdä vähän tästä silleen ilmeellisesti, silleen ihmeellisesti, silleen jotenkin neljämäinen ehkä. Moi ketiä. Ei muuten tuo raapimisääni kuuluu, vaan kissa on vähän terottanut kynsiä tossa. Meidän oma kissa nimeltään Mimmi. Minecraftin äänet on kyllä oikeasti aika kauniita. Saadaan edes eka kertaa koti valmiiksi omassa täällä. Et
Täytyy kyllä tän jälkeen katsoa varmaan tota helppitsi alakertaa. Ja rakentaa sit sitä. Mä tein opetan vessa valmiiksi, niin sit päästään tuolla ton alakertaan. Juu, nyt me taas ollaan täällä. Mimmi vähän tuolla huutaa tuolla vähän tuolla alakerras, kun se kato, Mimmi on ollut niin paljon pihalla, koska se haluaa mennä todella paljon pihalle, niin välillä sen täytyy olla sisälläkin, joten nyt se vinkuu, koska se haluaa pois täältä sen omasta huoneesta koko aika, vaikka sen pitää olla täällä omassa huoneessa yön yli aina, eikä se saa mennä ikinä yöllä pihalle. Ajattelin just tälle laittaa nämä kaikki, että näyttää vähän hienommalta, ettei ole vaan yhtä blokkia. Noin, sit työnnetään vielä tähän yksi. Niin sit päästään. No, nyt voidaan ehkä purkaa tähän. Ja nyt se on täydellinen. Tolleen. Nyt mä vaan opetan nämä hommat tästä. Et näin jo. Tuosta noin. Nähdään sitten taas, kun mä oon saanut koko homma silleen tehtyä. Juu, saatiin nyt taas kerättyä nämä vimpulivompelit ja voitais mennä takas tonne noin rakentaa tota, et juu. Otetaan aika täältä vähän lihaa, muista vielä silleen kuin lampaat. Niin, sinne meni pikku creeperi leikki noitte mun lampaittekaan ja tippas aika moni. Nähdään sit kun tuon valmis. Nyt mä saan tehty se koko alue tälle, eli nyt työnnetään vaan nää lasit tän noppee. Tässä olisi silleen yksi tila. Että tää on niinku se keittiö. Tässä on paljon lasia, kato. Tää on sellainen kämppä, missä on todella paljon ikkunoita ainakin ihan jäätävästi. Täytyy näkö hakea vähän lisää lasiakin. Tehdä sitten. Se voi olla sitten aika ärsyttävää. Hakee vaan lisää lasia. Nähdään sitten. Juu, nyt me ollaan sitten taas tässä. Eikäs mä sain kyllä mä laitoin nuo silleen, että ette nähny, mut ei se kai teitä haittaa. Joo, Mimmi taas vähän terottelee tossa kynsiä. Aika kova se muuten terottaa nyt tossa. Noi. Päästään ihan pian ton yläkerta. Voitais nopea vähän sleepy. Noi, nyt ollaan nukuttuja. Ai mä katsoin vähän just väärää. Voitais työntää nyt nääkin täyteen tähän näin. Juu, tolleen ootas. Tää kamera oli näköjään vähän huonosti. Tiedätkö muuten, että joka kerta kun mä oon kuvannut, mä oon joutunut pitää mun jalkojen välissä tätä helkkarikameraa, mikä on vaikeuttanut mun peli ihan vitsi paljon. Ja tää oli mun mielestä se kaikista kivoin homma, mitä mä laitan lasilla. Kato, että mä teen tälleen. Että kun rappuset menee ylöspäin, niin ne on kato tälleen lasista tehty. Silleen, että on ulos näkee tästä. Että se on mun mielestä tästä hienoa, että tässä mun koko kämpästä ehkä. Koska tää on oikeesti aika hieno, kun... Mimmi, koetaks sä oikeesti murhata sitä penkkiä? Kato tätä. Joo, se koittaa tehdä sille penkki kauheita. Tälle, ja nyt me ollaan päästy tänne. Mulla tuli muuten vielä hyvä idea. Oota, ei tossa. Nyt kun me rakennetaan tätä, että tuli sellainen idea vähän, että pitäisikö vaikka tää alue vetää... ei sittenkään ehkä. Katsotaas nopea näet. Mä menen nopea työnnän nää tähän ja pitää myös rakennaa tätä vähän myös lisääkin. Juu. Et tuo vois muuten tullut vaikka mun makuuhuone. Ois ehkä aika hyvä idea kyllä. Tähän tulisi Akun oma makuuhuone. Ja munhan makuuhuoneesta täytyy olla ikkuna, tietysti. Kato. Mun makuuhuoneeseen kuuluu tietysti ikkunat, eli tälleen.
aina kun mä menen nukkumaan, niin saan nähdä ikkunasta ihana tähti taivaan. Juu, noin. Noin. Noin ja noin. Oot, mä menen hakemaan vähän lisää tätä ihmeellistä diorittia. Me nähdään sit, kun tuo talo on valmis. Mä teen sit huomenna tän sit valmiiksi. Juu, nyt mä saan rakennettua tää. Että mä rakensin tähän katua ja kaikkea. Elikkä mä heräsin vähän silleen nyt, että mä rakensin tää sit ihan valmiiksi. Että mun sit puhelimeen sit seuraavaksi sit ainakin laitetaan tunne nuo. Mä voin sanoa, niin. Kaikki tavarat, että nää sit siellä.